Mun lapsuuden unelma on, niitä on ollut monia silloin, mutta silloin pikkupoikana katsoin Mad Max 2, asfalttisoturin, niin se oli mun lapsuuden unelma, että joskus mulla on vielä remmiahettu auto. Mä oon Vanhamäen Marko, työskentelen Lumikko Oy:llä mekaniikkasuunnittelijana. Nuorena silloin aikoinaan parikymppisenä hoksasin, että suunnitteluhomma kiinnostaa, kun silloinen toimitusjohtaja pyysi vuosittaiseen keskusteluun, että missä käytiin diipadaapat läpi ja sitten se kysyi Lonkalta, että mitenkäs sä meinaat uralla edetä. Niin mitään muuta en keksinyt, kun olen valmistautunut, että no suunnitteluhommat olisi kivoja ja pari kuukautta olin tietokoneen ääressä ja hoksasin, että tää on mun juttu, että mä pystyn itsellenikin tehdä kaikkea samalla kuin firma. Supervoimani suunnitteluun liittyen ääretön nopeus ja ihan julmettu tarkkuus. Mekaniikkasuunnittelusta ihmisten mielikuva on varmaan se, että istutaan koneen ääressä, pyöritellään 3D-palikoita ja siirrytään seuraaviin palikkoihin. Todellisuudessa se on paljon laajempi skaala, sä pääset vaikuttamaan koko tuotteen tuotekehitysprosessiin ja sä näet valmiita tuotteita ja pääset parhaimmillaan sovittelemaan niitä yhteen. 3 asiaa, jotka tulee työstä ensimmäisenä mieleen, on mulla ongelmanratkaisukyky. Se on niin kuin mekaniikkasuunnittelussa yksi tärkeimpiä pointteja, että pärjää. Huolellisuus, joka tarvitaan joka työssä. Ja sitten totta kai työstä tulee mieleen tilipäivä, että saa se 871 front offsetti high helix ahtimen joskus hommattua ennen kuin eläkkeelle jää. Tärkeä asia, minkä mä oon oppinut, niin kyllä se on huolellisuus ihan ehdottomasti. Teet niin tarkasti kuin pystyt ja tarkistat vielä kerran sen jälkeen, koska se, että kun sä mekaniikkasuunnittelussa hätäilet, teet jotain sinne päin, niin se kostautuu heti tuotannossa ja siitä eteenpäin. Jännittävin asia, mikä mulle tässä työssä on tapahtunut suunnitteluun, totta kai kun liitytään, niin niitä tulee melkein kuukauden väliin niitä jännittävimpiä. Kato, kun ensin saat se koneen valmiiksi hallin puolella tai kaverit saa koneen valmiiksi. Sitten nähdään, että toimiiko se. Mekaniikkasuunnittelun paras puoli ehkä mun mielestä on se vaihtelevuus siinä työssä. Sä pyörität totta kai tietokoneella virtuaalisessa todellisuudessa jotain 3D-malleja ja tällaista, mutta anyway, joka projekti on erilainen ja niissä on erilaiset ongelmat ja niitä yritetään ratkoa ja koittaa saada toimivia tuotteita sitten niistä. Suunnittelualaa mä suosittelisin kyllä kaikille sellaisille, jotka tykkää vaihtelevasta hommasta ja sitten sellaista, jos tykkää luoda, tykkää tehdä jotakin, ehdottomasti suunnittelun puoleen, jos mahdollista. Ja suunnittelu voi myös, niin kuin jos on tuotannon puolella ollut joskus hommissa, niin ihan huoletta hakea. Ohjelmat oppii käyttää kaikki, jos osaa tietokonetta käyttää. Ja käsillä tekemisen taustasta on todella iso hyöty tässä hommassa.